Morjesta. Se on taas chili-ile täällä. Miksi mä näin? Toinen tykkää toisenlaisesta ja toinen toisenlaisesta, eli se on vähän, että... Toinen tykkää... Nyrkki. Vittu tää saatana. Kannattaa muistaa, että... ledejä. Eli ja niitä voi sitten voi vittu. Niin monenmoisia valoja, moni vittu. Mutta kuitenkin, että mitä vittua mun piti edes sanoa. Ja ei tästä ei tuu vittu yhtään mitään. Tai muuta vittu. Tosi hyvin, ei vittu. Chili ile moro. Makkarasyönti jatkuu. Nyt oli pakko ottaa toinen tuote Wilhelmiltä sen vuoksi, että paketti sanoo, että entistä lihaisampi 88% rasvaa. Rasvaa. Semmonen varmasti. Sitähän se oli. Vittu, nyt mä naurat täältä. Chili ile moro. Siinä oli 100 tilaa ja spesiaali. Halusin vaan tulla sanomaan, että kiitos kaikille, jotka mun videoita kattoo ja mun kanavan tilannut. Kanava on menestynyt paljon paremmin, mitä mä oletin. Ajattelin eka, että mä saan vaan yhden ainoa kaverin tilaamaan mun kanavan ja sekin vaan säälistä, mutta että nyt tilaajia on jo 100. Mä tiedän, että se ei ole paljon verrattuna siihen, mitä jollakin suomalaisilla tubettajilla, joilla saattaa olla satoja tuhansia tilaajia. Mutta mun mielestä kanava on mennyt tosi hyvin ja mä oon saanut sponsorinkin mun kanavalle, mikä oli hieno juttu. Mulle on porukka tullut ihan kaupungilla, että hei sinä oot Chili Ile. Mulle Facebookissa on porukka laittanut privaattiviestejä. Edelleenkin saa laittaa viestiä, saa tulla juttelemaan ja saa kysyä chili-aiheisia kyssäreitä. Vastaan niin hyvin kuin osaan, jos osaan. Mutta niin kuin sanoin, niin kanava on menestynyt paljon paremmin, mitä minä alkuun oletin. Niin kiitos kaikille. Siitä minun projektista, mistä olen puhunut, niin juhannuksen jälkeen siitä lisää. Vietän ensin juhannuksen ja sitten sen jälkeen ensimmäiset videot sitten siihen projektiin liittyen. Ja juhannuksena minä lähden Nummirokkiin. Jos siellä joku Nummirokissa tulee vastaan, niin saa tulla kopaseen olkapäästä ja sanomaan moro, jos vaan niin kuin minun videoita katsoo. Niin ei muuta kuin kiitos tähän astisesta ja muistakaa, että ei se polta pahasti.